Joo, keskiviikkoilto. Sielläpä se on sohva nyt ja kuka se siellä pötköttää? Kuka? Black Murtsahan se siellä kuule pötköttää sohvalla. Black Murtsan nukkuu ihan omalla sohvalla siinä. Itse asiassa tässä sohvassa on parempi tuo levitettävä. Tuosta kun vetää sitä tuo istunpellinen posi. Tuolta kun vetää se, niin tähän tullut siinä, sieltä tullut ihan niinku sänky, saatana. Vähän semmonen hetekan tapainen. Välillä naijan tuossa ja sitten välillä naijan tuossa. Ja helppo tosiaan pitää puhtana nämä kun on nahko, niin siitä on helppo mälli puhistaa pois. Ja sitten Black Murtsanin karvakki on helppo puhistaa, että kun imuropi tuosta vaan, niin lähtee tota... Ei kerre karvo. Niin, mulukko sulla on saatana pyyssi, no niinhän se on. Kuule, sulla on kaveri kulli pystyssä taas. Se mitä kuuluu, niin se on vittu, kyllä se on jo legendaarinen kysymys. Ei jumalauta. Vittu hyvää kuuluu! Joo, sehän on torstai aamupäivä ja pitää tuossa kohta lähteä postin kautta salille ja näin nikhästi. Niitä tarroja, mitä nyt arvoin sillä Facebookissa, niin minä lähettelen niitä tuossa pikkuhiljaa. Niitähän on tuosta 10, niitä minä osaan niistä jo lähettänytkin, mutta ne ei tullut sieltä sitten, että... Tässä tää kuule uudella sohvalla sitten... Öttiin! Ei vittu! Pitää lähteä käymään sillä... Pitää lähteä postissa käymään pikkuhiljaa. Nyt ollaan paskatokaassa. Tässähän tätä Arlan maetto. Jokuhan se itki, että miksi sä ostat Arlan maetto, miksi sä ostat Valio. Arla maksaa 99 senttiä. Valio 1,23. Miksi minä tuosta paskasta maksasin enemmän? Vittu sammaa paskoa eri pakeissa. Sammaa paskoa vittu eri pakeissa, niin sitä enemmän maksaa. Vittu, olen sanaton. Olen kerta kaikkiaan sanaton. Minun silmäni näkevät tällä hetkellä semmosia juttuja, että tässä ei voi sanoa juuta eikä jaata kyllä ennen. Perkele. Meni päivä pilalle kyllä kun tuon näin. Mitä vittua? Mitä vittua? Tästä lähdin kato hyllyn välistä kiertämään nyt, että olo vähän piristys, niin ei kun parannoo vaan saatana. Läpäs jatkamaan matkaa. Potulla aina repuussa pari purkkia punaista maettoja. Takataskussa on purkki piimää ja 2 kiloa perunoita on kengässä. Ei, 2 kiloa perunoita on kengässä ja... Täytyy sanoa, niin on kyllä pari viikon jälkeen nyt kun on kippenä ollut, niin... Kyllä alkanut virrestä se on nousemaan. Ihan kuin olisi uudesta pakasta vedetty. Ihan kuin olisi mies vedetty uudesta pakasta, että virrettä on kuin pienessä kylässä, saatana. Eihän tässä salille pääse perkele, mulla on noistu verkkarit kotti. Enpä muistanut reppun laittaa, että pitää lähteä ne hakemaan ja lähteä sitten salille. Tuossa on noussut niinku salilla niin kortin hinta. 2 eurolla. Ei helvetti, minä en niinku tajua, että mitenkä niinku... Minä en nyt oikein tajua, että mikä vittu sinä maksaa. 10 kerran kortti on noussut niinku... Ennen oli 3,5, nyt se on pelle 3,7. 7, että tota... Mikä helvetti se niin paljon sinä... Sitä minä oon ihmetellyt niinku sitä, että... Niin kuin esimerkiksi Tampereella sai 30 eurolla kuukauden kortin. Mutta kai ne tämmösen räklän paskan kokoisessa kylässä pystyvät pitämään niitä hintoja korkeena. Ja pakko katse on maksoa, jos sillä aikoo käyvä, että... Kesällä se tosin kääntyy toisinpäin, että minä vielä enemmän aeroppista kesää.
luistele ja nui, että en minä kesällä salina hirveesti. Se on melkein, se on mulla ollut aina melkein, se on aina mulla ollut melkein sillä, että talvella enemmän on salia ja kesällä se painottuu täysin melkein aerobisessa liikunta, että kesällä on niin mukava olla ulkona, aurinko paistaa ja raittisa ilmassa heilua. Torstain runo. Rakkauden kajastus. Pillusta tulee majastus. Laulu soi rakkauden. Minä kuulen äänen pimsalorien. Minä nauran kiimasta. Tunnetko minun kullini, kuinka se sykkii? Se märkään pilluun. Niin, vittu kuin porakone lykkii.